Morjesta kaikille. Mä haluaisin vaan sanoa semmoista juttua, että se tosiaan se edellinen video, minkä mä laitoin, että mä teen niitä videoita jatkossa tonne mun niin sanotusti duunipuolelle, näitä hierontajuttuja ynnä muuta. Mutta sitä, että mä oon tässä kuukauden päivät varmaan aika aktiivisesti monta kertaa viikossa striimaillut. Ja mä halusin vaan, että jos siellä on jotain vielä tyyppejä, ketä haluais nähdä mua ja jutella mukaan, ja miksei mä haluaisin mielelläni vielä jutella teidän kanssa, ketä siellä on. Oliko joku 3000 tilaajaa, niin mun mielestä se olisi tosi kiva juttu. Mut en pakota ketään, mutta mä vaan sanon, että jos kiinnostaa, niin on toi mun Twitch-kanava, missä mä striimailen tosiaan, pelailen PC:llä ja siihen malliin, se olisi tosi kiva, jos haluaisitte tulla moikkaamaan ja näin. Mutta ei muuta. Mä laitan sen mun Twitchin tohon descriptioniin, että twitch.tv/teogu, ihan tuttu ja turvallinen, mutta mä laitan sen vielä tonne description boxiin. Mutta ei mulla oikein muuta, tämmönen lyhyt informatiivinen video vaan. Ja oikein hyvää viikkoa sulle ja nähdään siellä striimeissä. Moi!